Ne on hienot, Laura. Hienot sun uudet lenkkarit, kun isi osti. Nää halpa hallista, ne maksoi jotain 12-13 euroa. Kävele niillä vähän. Joo, kyllä. Tosi hienot. Lilat. Eiks ne ole lilat? Joo. Tervetuloa vaan uuteen vlogiin. Tää yskä on ihan hirveä. Mulla on siis palleja niin kipeä, musta tuntuu, että mä pelkän pissaa housu tää yskän kanssa. Musta on ihan todella sitkeitä vihreitä. Tulee keuhkoista. Ja Laura on ollut tänään niin kuin erityisen kipeä. Ei mitään asiaa, päästäis ulos lenkkareita kokeille. Pistin tässä pyykkikonetta päälle ja puuseppä lähti käymään apteekista ostaa lisää kuumetta alentavaa Lauralle. Ja mulla ei mitään kuumetta, kun ei mulla oo koskaan kuumetta. Varat kuori perunoita, että olisikohan nakkikastike ja keitetty perunat tänään. Joo, semmoista. Kevät perunat ei meinaa säilyä oikein. Alkaa itämään vaikka ne jääkaapissa. Oon ostanut ihan paria kiloa kerrallaan vaan, että just tämän säilymisen vuoksi, et ei säily. Salaattia kanssa tässä mennäisin tehdä. Mä sain somessa viestiä, että olen onnistunut vaikuttajana siihen, että olen ainakin yhdessä perheessä lisännyt tuoresalaatin syöntiä omalla esimerkilläni, että kun mä teen näitä salaatteja ja someen nimenomaan laitan monesti kuvia mun ruoka-annoksista ja ihan niin kuin muutkin. Mut kuitenkin, niin, että tuli hyvää palautetta, että kiitos, että näistä valmiiksi pilkotuista salaateista nimenomaan on niin kuin kertonut. Nää siis mun mielestä alkuun, kun mä ostin ekoja kertoja näitä tällaisia, siis tässä on monenlaista. Tässä on rukolaa ja mitä kaikkea tässä on. Frisee, punasalaattia, vuonankaalia, rukolaa. Tää nyt on Lidlin. Mut sitten eilen mä ostin S:stä Rainbow perhesalaatti. Näiden kilohinta on siis enempi kuin joku tavallinen lehtisalaatti. Mutta tässä on niinku eri näitä, että mun ei tarvi ostaa montaa eri juttua. Vaan ne on tässä pussissa valmiina. Ja tää on niin helppo, että tää on tää koko rahan sen kilohinnan arvosta ostaa. Koska tää helpottaa mun arkeen. Mä vaan kaadan, sitten mä pilkon näitä. Ja vaikka mä pilkkois näitä, niin mä voin syödä pelkkää tätä. Mä laittaa vaikka näitä tomaatit kokonaisena. Mut siis tää on helpottanut niin paljon tämmösen niinku terveellisemmän ruokavalion noudattamista minulla. Ja mä oon tosi kiitollinen, että mä saan palautetta, että niin se on tehnyt muillakin. Kannustan. Ehdottomasti. Teit minulle taas tämmösiä herkkuja. Mansikka ja sieni. Kiitos. Nom. Ja Penni tuli kanssa, että olisiko jotain tarjoilua hänelle. Eka koneellinen pyykkiä siinä kuivamassa ja sitten laitoin valkopyykkiä erikseen taas pyörii. Valkopyykit laitan varmaan kuivuriin, koska ei mahuttelineelle. Meillä jää silti vielä tuo koppa puolille. Siinä sitä nyt on valmista. Tää on mummon lihapullat, valmis lihapullista. Lihapullakastike. Ei tullutkaan nakkikastiketta, tuli lihapullakastiketta. Tää tuossa oli perunasalaati. Minä kuoriin ja Puuseppa paisteli ja teki kastikkeen. Penni, olisiko sulla nälkä? Minkäslainen sää meillä on tänään? Lintu laulaa jossain puussa. Lintukoira Penni ajoi sieltä jonkun pikkutintin pois. Tää alkaa vähän kuivaa hiljalleen tää meidän piha. Mä ootan, että tää polku sulaa ja toi meidän metsätie tuolta, että pääsis kävelee sitä ihanaa ikiomaa luontolenkkiä tuonne. Penni pissi siihen. Meillä ei ole vielä yhtään leskelehtiä tullut tänne. Me ollaan niin pohjoisessa, ettei tänne tule kevät niin äkkiä. Mä tulin happihyppelylle. Penni, ei kaiva! Ei! Nyt sisälle. Happihyppelylle käyttää Penniä pissillä, mutta Pennihän alkoikin nyt tuhmaksi. Häh? Nyt sisälle.
Laura saatiin vihdoin viime ottaa, siis aamulla otti parasetamolia ja nyt sitten päivällä piti antaa jo uudestaan, kun oli kuin kekäälle koko tyttö, niin kuuma, tosi kipää. No, jospa se siitä hiljalleen alkaisi paranee. Se auta, kun oireita hoitaa. Mulla oli mielessä jotain, mitä mun piti kertoa teille, mutta mä en muista mitään. Sitä kuumeesta. Sellainen nice to know tieto, että kuume lisää veden tarvetta 2-2,5 milliä per painokilo, per vuorokausi, per jokainen yli 37 celsius astetta kuumetta. Siitä voitte laskea, että niin vuorokauden lisääntynyt nesteen tarve. Tiesitkö? Paluu salaati äärellä. Mä otin päivälliseksi nyt sitä samaa salaattia, mitä tein aamulla. Laitoin tuohon vähän raijuustoa ja kinkkua proteiiniksi ja salaatin kastiketta ja tällä mennään. Vähän väistelen niitä hiilihydraatteja. Mulla oli tuon perunaruuan jälkeen niin 7,5 vai 7,4 oli verensokerit. On vielä sallituissa. Happihyppely numero 2. Mä haluan vähän lennättää tronea. Täällä on aika tyyni ilma. Mä haluan kurkkaa tuota meidän lenkkitietä, luontopolkua, että missä tilassa se on. Moi Vainu! Mitä Vainulle kuuluu? Hyvää! Huomenta seuraavasta päivästä. Sunnuntaita elellään. Lähdin viemään Hilmalle uutta vettä ja ihmettelen päivän säätä. Koko ensi viikoksi on tänne Keski-Suomeen luvattu ainakin arkipäiville maanantaista perjantaihin. Niin aurinkoa enempi ja vähempi. Meillä on ensi viikko vähän erilainen. Tein tuossa kauppalappua, aika kattavaa kauppalappua, että mitä syödään ensi viikolla ja mitä tarvii ensi viikolla. Koska Puuseppa aloittaa Keski-Suomessa työt ja joutuu käyttämään mun autoa. Mulla ei ole autoa. Mä pääse täältä maalta sitten mihinkään päivien aikana. Niin pitää tänään käydä kaupassa ja ostaa mahdollisimman paljon kaikkea, että pärjätään. Laura ei myöskään voi mennä hoitoon. Ei hoitoon koko viikolla. Mutta siis on vielä kipeä, että et muutenkaan missään tapauksessa ei ainakaan kerhoa huomenna olisi voinut mennä. Silleen vähän erilainen viikko. Ennen kuin me saadaan taas tuo meidän toinen auto käyttöön, niin pitää katsastaa ja vähän remonteerata. Mutta tää on semmonen parin viikon päästä taas helpottaa. Mä aina unohan, niin kun mä katson tätä elämää täällä niin kuin meidän lähtökohdista. Ja sitten siellä joku katsoo ja katsoo omista lähtökohdista. Ja tää meidän elämä on yleensä moneen verrattuna hyvin erilaista. Niin se, että mulla ei ole autoa, mulla on kauppaa semmonen. Mä en nyt tarkkaan tiedä, 15-17 kilometriä, niin julkiset ei ole vaihtoehto, koska ei mene laisinkaan. Ja sama noista kauppajutuista, että mä viime videossa toivoin niitä yksivärisiä teepaitoja kauppoihin, niin mä ajattelin sitä, että niihin kauppoihin, jotka on helposti meidän perheen saavutettavissa. Ja meidän kylällä on siis Lidl, K-kauppa, S-Market, Tokmanni. Ei ole henkkoa kaiken kupusta. Mainitsin siinä kyllä, että netistä toki saa ja mietin mielessäni juurikin kupusta ja henkkamaukkaa ja tällaisia. Joo, mä en tiedä, mun pitäisi kehittää tuota introa jotenkin näissä mun videoissa, että tulisi niinku muistutuksena katsojalle, että me ei asuta missään isossa keskuksessa, missä on kaikki palvelut vieressä, vaan aivan tämmöisessä
missä ei ole mitään. Ja olemme täällä onnellisia. Ne on niinku faktoja, että meidän kodista palvelut on kaukana. Elämä on silleen niinku erilaista ja pärjätään oikein hyvin täällä, mutta kaipaisi silti välillä jotain. Esim. Yksiväräisiä teepaitoja Tokmanille. Me ollaan lähdössä kauppaan ja mietin vaan, että kukaan ei arva, että tää takki ei kyllä oikeasti mene kiinni. Mulla oli taas aamupalojen suhteen silleen tosi epäonnistunut aamu, että mä söin illalla pitkästä aikaa kaurapuuroa. Sokerit oli sen jälkeen 5,2 ja mä olin ihan, että jee, jes! Tein Tismolle sama aamiaisen tälle aamulle. Mun sokerit oli 7,9. Taas ylitys. Kaurapuuroa, raijuustoa, sokeritonta mehukeutta ja maitoa. Sokerit nousee yhtä paljon syömä pizzaa tai kaurapuuroa. No pizzasta vähän enempi, mutta silti. No kaurapuuro on paljon terveellisempää, mutta kun ei kestä hiilihydraattia, niin ei kestä hiilihydraattia. Kauppalappu meillä siellä. Unelmien auto olisi semmoinen Land Cruiser. Nyt kun mä oon tykästynyt tähän Toyotaan. Ottaisin Lantika. Ei tällä tiellä kohta pääse mulla. Kauppareissus teet todisteena, kun nää kassit, kun en mä sieltä kaupasta mitään viiti kuvata. Kyllä, kyllä noilla hetken pärjää. Nyt Laura pääsi vähän testää uusia lenkkareita kauppareissulla. Oliko ne hyvät jalassa? Häh? Kuuma. Laura vähän väsyttää. Tänään vähän parempi päivä Lauralla, että ei ole niin kipeä kuin eilen. Mutta on vieläkin vähän kipeä. Penni on joutunut vahtimaan koko talo. On ollut tosi rankkaa tää kauanko se meidän reissu kesti. Vajaan tunnin. Onkohan Penni kenties ollut täällä pöydällä sillä aikaa, kun me oltiin poissa? Ei tuo pöytäliina tolleen tuohon jäänyt. Tosi kiltti koira. Ihana. Söpö pieni. Lounaaksi meillä syödään eilisiä keitettyjä perunoita ja porkkanoita paistettuna. Ja grillimakkaraa ja sitten sitä salaattia, mitä minä eilen väkästin. Niin kyllä oli helppo laittaa taas lautaselle. Nyt se loppu, että pitää tehdä lisää. Jää kappi. Mua menee hermo näiden kameroiden kanssa. Mä oon nyt kuvannut tällä tämmöisellä pikkusella DJI-paketkameralla tämän videon. Kuvanlaatu on ihan ok. Äänen kanssa vähän mulla ei jostain mikkiä tähän. Mä en sitä hommannut, mutta tää videoiden siirto, kun mä editoin kännykällä, niin mulla menee vati. Mä äsken kuvasin pitkät pätkät, niin tää kamera ei nauhoittanut ääntä ollenkaan. Kerroin muun muassa siitä, mitä viime yönä vessareissulla löysin yhden vanhan astmapiipun yhdestä korista vessassa. Mä yskittin niin kauheasti, että mä en pystynyt olemaan niin kuin pitkällään, mutta sitten kun mä otin sitä astmalääkettä, niin sitten mä pystyin olemaan pitkällään. Ja yhden jälkeen yöllä sitten pystyin nukkumaan. Mulla ei ole siis voimassa olevaa reseptiä edes. Mä en ole tarvinnut astmapiippuja 2 vuoteen. En sen jälkeen, kun mä oon muutettu tuonne maalle. Nyt mä kävin kerran Helsingissä ja astmapa mahti päälle tätä taudin myötä. Siitä mun piipusta on mennyt siis päivää asti helmikuun lopussa, mutta kyllä se niinku autto toimi vielä. Ja vanhentuneita lääkkeitä ei saa käyttää, mä tiedän. Kunhan mä nyt oon lääkärin kanssa seuraavan kerran juttu sillä, niin mä pyydän, että se kirjoittaa mulle uuden reseptin, kun mä en pysty edes kannasta niitä uusimaan, kun niitä ei näy siellä, kun mulla ei ole niin kuin pitkään aikaa ollut reseptiä voimassa. Hain Aadan täältä bussiasemalta. Aada oli viikonlopun sukulaisissa. Ja nyt valmistaudutaan sitten arkeen. Ei enää montaa viikkoa ole koulua, kun alkaa sitten kesäloma. Vajaa 2 kuukautta. Ja Puuseppa lähtee aamulla töihin ja mä jään sitten Lauran kanssa kotiin ja Kappi on aina ruokaa, että autoahan meillä nyt sitten ei ole käytössä, kun isäntä lähtee tällä töihin huomenna ja työmatka on hänellä semmonen 90 km sivu, että tuolla auto on kyllä ihan välttämätön kapine ja meidän taloudessani 2 autoa. Ja
Tää video olisi nyt tässä, mulla on loppu ääni kesken. Eikä mulla antu mitään asiaakaan. Niin kiitos tämän videon katsomisesta ja nähdään taas seuraavalla videolla. Voikaa hyvin. Moikka! Hei vitsi sun kanssa, Penni, oikeesti. Oon mä nähnyt, että sä oot peito alla, mutta en mä oon vielä koskaan nähnyt, että sä oot lakana alla. Hyvä Penni. Go Penni, go!